katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Tyyliä. Taitoa. Draamaa. Tuotantotalo Draamaa. Yhteistyössä. Jesse Virtanen, aamutreenit takana ja illalla CHL elintärkeä kamppailu HV71 vastaan. Mimmosiin odotuksiin? Joo, totta kai illalla on tärkeä peli CHL kannalta. Et voitto täytyy raapi illan. Siinä on jonkun verran takamatkaa, että töitä saa painaa aika paljon. No joo, siinä on 2 maalia takamatkaa, mutta meillä on kotipeli. Et kyllä mä uskon, että se on ihan kiinni otettavissa. Teillä näytti ihan hauskaa olevaa tuolla aamutreeneissä ainakin. Mimmoisella fiiliksen illan peli lähdetään? No ihan hyvin fiilikset. Joo, aamureenit meni ja oli ihan hauskaa. Hauskaa niin kuin kuuluukin, että toi ihan hyvin fiiliksi. Nyt lähdetään sitten vissiin johonkin palaveriin tästä. Joo, pikku palaveri vielä ja sit syömään ja kotiin uilamaan. Onko kokoonpanoista tarkempaa tietoa, mimmoisilla tänään lähdetään? On joo tieto, millä lähdetään, mutta mä en ihan kaikki ketjuja muista. Ei mitään, tsemppiä läpi. Kiitos.